Täytyy sitä, käytiin täällä kuntoutusyksikössä vähän miettimässä vähän tulevaisuutta. Täälläkin saatanan kokoomus, mafia saatana. Stubina mafia. Vitun käteinen. Vitun käteinen. Jyrki käteinen saatana. Niin, kattokaa, kokoomus, se koulus on täällä. Sinä on viinipaari. Kaon kansan jamit on siellä. Sinä on suihku lähe. Ihmeellistä, että se on auki. Ihmeellistä, että se on päällä. Tää uima. Eiku, suihkuallos, suihkulähde on vielä päällä. Joo. Joo, jatketaan.